MyVallox CFI-ilmanvaihtokoneiden käyttöönotto käy nopeasti, sillä ilmavirrat säädetään kokonaisilmavirtoina. Puhallinkäyrästöä tai prosenttien laskemista ei tarvita. Käyttöönoton voi tehdä koneen ohjaimella tai ilmanvaihtokoneeseen kytketyllä tietokoneella. Tällä videolla käymme läpi, miten käyttöönotto tehdään tietokoneella vaihe vaiheelta. Käyttöönotto ohjaimella tapahtuu samalla tavalla, mutta asennustiedoston tallennus ja käyttö ei ole silloin mahdollista. Kun otat ilmanvaihtokoneen käyttöön MyVallox Home-käyttöliittymän avulla, yhdistä ilmanvaihtokone tietokoneeseen verkkokaapelilla. Suosittelemme käyttämään aina viimeisintä MyVallox-ohjelmistoversiota. Valitse käyttöönoton alussa, käytätkö aiemmin luotua asennustiedostoa vai aloitatko uuden käyttöönoton. Tällä videolla teemme käyttöönoton ensiksi vaihtoehdon 2 mukaisesti ja lopuksi asennustiedoston avulla. Ensimmäiseksi valitse käyttöönoton kieli, ilmavirran yksikkö sekä aseta kellonaika ja päivämäärä. Ilmanvaihtokoneen maksimi-ilmavirta riippuu kanaviston painehäviöstä. Voit testin avulla määrittää kohteen todellisen maksimi-ilmavirran. Voit myös halutessasi ohittaa testin ja käyttää oletusarvoa. Ennen testin aloittamista varmista, että kaikki tulo- ja poistoventtiilit ovat täysin auki. Odota, että ilmavirran määritys on valmis. Huomaathan, että maksimi-ilmavirran määrityksen kesto voi vaihdella eri kohteissa. Aseta nyt kotona tilan ilmavirrat. Voit käyttää liukukytkimiä tai kirjoittaa luvun sille varattuun paikkaan. Pidä kosteus- ja hiilidioksidiohjaukset päällä. Anturit eivät vaikuta koneen toimintaan käyttöönotossa. Kone alkaa mitata ilmavirtoja. Tässä kestää hetken aikaa, joten odota rauhassa. Kun harmaat tekstit muuttuvat mustaksi, on mitatut ilmamäärät jo lähellä asetettuja ilmamääriä. Muuttuvista luvuista huomaat, kun asetetut ilmamäärät on saavutettu. Säädä tässä vaiheessa kaikki huonekohtaiset tulo- ja poistoventtiilit suunniteltujen ilmavirtojen saavuttamiseksi. Kone pitää aiemmin määrittämäsi kokonaisilmavirran samana, ellet muuta sitä. Kotona tilan ilmavirtojen asettamisen, mittaamisen ja venttiilien säätämisen jälkeen käynnistä kalibrointi. Kalibroinnin aikana kone mittaa maksimi-ilmavirran. Kalibroinnin jälkeen siirry eteenpäin seuraavaan vaiheeseen, jossa asetetaan poissa- ja tehostustilaan ilmavirrat. Ilmanvaihtokone määrittää poissatilan 30% pienemmäksi kuin kotona tilan ilmavirrat. Tarvittaessa voit säätää tulo- ja poistoilmavirtojen asetuksia, mutta älä muuta venttiilien säätöasentoja. Odota taas, että asetetut ilmavirrat on saavutettu. Tehostustilan ilmavirrat ilmanvaihtokone määrittää 30% suuremmaksi kuin kotona tilan ilmavirrat. Voit jälleen muuttaa tulo- ja poistoilmavirtojen asetuksia, mutta älä koske venttiileihin enää tässä vaiheessa. Kun asetetut ilmavirrat on saavutettu, voit siirtyä mukautettu tilan asetuksiin. Mukautettu tilaa käytetään erityistilanteisiin, kuten takan tai liesituulettimen aiheuttaman alipaineen lyhytaikaiseen kompensointiin. Kompensaatiotilanteissa tulo- ja poistoilmavirtojen eron ei suositella olevan yli 30%. Lisäasetuksissa voit tehdä muut tarvittavat valinnat. Releasetusten selitykset näkyvät valikon vieressä, kun asetus on valittuna. Ulkoiset tulot kohdassa lisät muun muassa ohjelmoitavan sisääntulon, esimerkiksi keskuspölynimurin tai liesituulettimen käytön aiheuttaman painemuutoksen kompensointiin. Löydät lisätietoja myös painamalla valikon I-painiketta. Tarkemmat tiedot eri asetuksista löytyvät ilmanvaihtokoneen kirjallisesta käyttöönotto-ohjeesta. Kun valinnat on tehty, valitse seuraava, jolloin näet yhteenvedon tehdyistä asetuksista. Voit ladata yhteenvedon PDF-tiedostona ja liittää sen mittauspöytäkirjan liitteeksi.
Yhteenvetosivulla voit myös ladata asennustiedoston, jonka avulla samanlaisen kohteen käyttöönotto käy entistä nopeammin. Paina vielä valmis päättääksesi käyttöönoton. Jos käyttöönoton jälkeen haluat muuttaa ilmavirtoja tai muita asetuksia, mene takaisin käyttöönottotilaan ja aloita käyttöönotto alusta. Jos haluat hyödyntää vastaavassa kohteessa aiemmin tehtyjä asetuksia, voit käyttää asennustiedostoa. Hae asennustiedosto koneeltasi käyttöönoton alussa, jolloin käyttöönotossa käytetään aiemmin tehtyjä asetuksia ja siirryt suoraan yhteenvetosivulle. Paina valmis päättääksesi käyttöönoton. MyValloc CFI ilmanvaihtokoneen käyttöönotto on nyt tehty.